Kaisa Saarinen, ensinnäkin oikein hyvää naistenpäivää. Joo, kiitos. Minkälaisilla fiiliksillä olet tänään katsojana täällä Salpausselällä? Vuosia olet täällä myös kisannut. Minkälaiset tunnelmat? No itse asiassa mä tulin tänne vaan nyt pelkästään haastatteluun, mutta ja kisat on kattonut kotisohvalta ja menen nyt saman tien kyllä kotisohvalle katsomaankin, mutta on ollut hieno nähdä, että täällä on ollut niin paljon porukkaa katsomassa, että olisi ollut kyllä aivan mieletön päästä itsekin tällaiseen tunnelmaan hiihtämään. Mitäs kommentoit suomalaisten naisten? Pirjo oli tänään hyvä ja Virpi oli tuolla 30 sijaan seutuvilla. Onko vähän niin kuin kisaväsymys painaa jo? Vaikea sanoa, kun en ole tyttöjen kanssa puhunut, mutta Pirjolta oli kyllä aivan loistava kilpailu tänään ja Pirjollahan tänään synttärit, että paljon onnea Pikelle. Kyllä, Pirjolla. Sulla on ollut aivan loistava kausi. Viimeksi kohtasimme tuolla Rukaalla, silloin oli kovat odotukset kisoihin tai tulevaan kauteen. Silloin onko kausi täyttänyt odotukset? Kyllä se on täyttänyt odotukset ja pikkusen enemmänkin, tai aika paljonkin enemmän, että aivan huippukausi ollut. Entäs tämä loppukausi, minkälaisilla odotuksilla lähdet noihin Trondheimiin ja muualle näihin viimeisiin kisoihin? No kovin odotuksia, että siellä on paljon pisteitä jaossa ja silleen, että vaikka nyt vähän sairastelin tässä, niin en usko, että se kunto nyt hirveästi on vaikuttanut ja aion olla kyllä iskussa ja taistella sitä kokonaiskapin voitosta. Ja entäs sitten Vancouver, onko päät jo hiljalleen kääntymässä sinne suuntaan? Tai mieli? No kyllä se on, että itse asiassa jo viime kesästä lähtien on kyllä ollut ajatuksia aika paljon jo Vancouverissa, että siellä tosiaan niin olisi se olympiakulta tavoitteena, että hienoa, että on pystynyt nostamaan omaa tasoa nyt sinne, että pystyn ihan oikeasti tavoittelemaan sitä voittoa. Näin. Entäs mitäs terveisiä sulle Salpausselän yleisölle vielä tässä näin kisojen viimeisinä hetkinä? Jatkakaa samaan malliin, että aivan tosi hienoa, että ihmiset on lähtenyt tällaisella porukalla ja tänne katsomaan kisoja ja he on tehnyt näistä kisoista nyt aivan tosi tunnelmalliset ja sellaiset, että täällä urheilijoiden tosi hieno hiihtää.